No se jämppä sitä kuullut, kato. Blondi tuli 10 jälkeen illalla saunasta ja oli huomasi, että roskat on viemättä, kato. Niin ja roskat, ja ajattelin, että joko eihän jaksa pukkea enää vaatteita päälle, niin sepä lähti alasti viemään niitä roskia. Alasti viemään, kato kerrostalon asunnossa siinä, niin naapuri isältä sattui kävelemään justiin pikkukaljassa ohi siitä, niin se pani sen roskapussin päähän se Blondi. Hyppäs sinne, kato, ja naapurin mies sanoi kotona sitten illalla, että yllättävän hyvää tavaraa, niin jättää jengit roski. Yllättävän hyvää tavaraa, niin jättää jengit roski. Oletko sä Jamppe kuullut sitä, kato, kun oli kolme pikkupoikaa hiekkalaatikolla, niin ensimmäinen sanoi, että meidän äitilläpä on niin iso suu, että ne mahtuu kokonainen pulla hyvällä haukkauksella. Niin toinen pikkupoika siihen, että meidän äiti suunpa mahtuu kokonainen ruislimppu hyvällä haukkauksella. Kolmas pikkupoika sanoi, että meidän äiti suunpa mahtuu jalkalamppu. Joo, niin ne kaksi muuta kysyi, että miten niin. Sanoi, että no, kun mä kuulin viime yönä, kun äiti sanoi isälle, että sammuta se jalkalamppu, mä otan sen suuhun. 5.80. Joo, niin saa sammuta se jalkalamppu, mä otan sen suuhun. Mä otan sen suuhun ja sammuta se jalkalamppu. Okay.